tulee ylivoimaan. 400 SM-liiga-ottelua Helsingin IFK-paidassa Jere Karalahdelle. Ja hän oli yksi niistä kesän kuumista perunoista, kun näitä siirtoja pelaajamarkkinoita käytiin läpi. Teemu Erosta haetaan viivalta, sitten Karalahti. Karalahti vetää ranteen. Oi, mitä tekee maalillaan? Brad Peasen, kanadalaismaalivahti, joka ei vakuuttanut avausottelussa Bluesia vastaan, ainakaan allekirjoittanut, eikä vakuuta nytkään. Jere Karalahti vetää viivalta ranteella, ja jos osa faneista ei sulattanut Karalahden siirtoa jokeripaitaan, niin tässä sulatellaan sydämiä. Karalahti ranteella, katsotaan muuttaako jostain suuntaan, onko siellä ohjaus. Mutta Brad Season ei pysty kiekkoa vangitsemaan, ja jokerit siirtyy vajaan 2 minuutin pyttyyn tuolla kaudella. Erinomainen aloitusvoitto, ja sieltä painaa Steve Moses 2-0, joten onpa jokereilla tuli kuuma alku. Puhdas 100-0, B-piste aloitusvoitto tulee taustalle, ja viime kaudella 22 maalia nakuttanut Steve Moses painaa niin, että urut soivat Pasilan asemalla asti, kun konuuna tärähtää. Ja tälle ei voi maalillaan Brad Thiessen mitään. IFK vaihtaa maalivahtia. Tämä löyly riittää kanadalaiselle. Kiuas on päällä. Jälkeen siirto päätyy. Riku Haal lähtee taistelemaan Matti Kuparista vastaan. Karalahti varmistaa viivalla, ottaa kiekon itselleen. Sommervuori päälle! Karalahti syöttää ja 3-0! Riku Haal ohjaa Jere Karalahden syötön pussiin. Ja siitä jälleen IFK-puolustukselle pyyhkeitä. 6.39 on avauserää pelaamatta ja numerot taululla tylysti kotijoukkueelle punakeltaisille 3-0. Se lähtee tästä. Riku Haal vastaa Kuparinen. Kuparinen jää jääpintaan. Tässä Karalahden liike. Hän tulee kulmaan, heittää maalille ja katsokaa Riku Haalin ohjausta. HPK kasvatti pistää mailan väliin ja Karalahdelle melko mukava kotiavaus. Nyt tehot 1+1.